4 aamuyöllä vastapäisen kerrostalon seinässä palaa valoja keittiöiden ikkunoissa. Mikseivät ne perkeleet nuku ja anna töitään murehtivan valvoa rauhassa? 5:30 ne valot sammuttaa kuin ilkkuakseen töihin valmistautuvaa. Eikö ne ymmärrä, että järki luhistuu, jos yöt kukkuu ja päivät vaan nukkuu? Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Tyhmyys ja pelkuruus paisuvat kuin kulkutauti, ne vaan valittaa vaatimuksistaan. Palaverista toiseen pauhaa sama laulu, niin kuin tässä olisi helppoa kenelläkään. Miksei ne näe, kuinka loppu mä jo oon? Jos teen vielä yhdenkin toisen työt, musta alkaa paistaa pimeys läpi. Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Lounashetki ja lasagne lähikaupasta, ettei aika kulu ravintolassa laskua odotellessa. Homeelta haiseva mummo kiilaa jonossa. Eikö sekään saatana tajua, että maksan senkin eläkkeen? Kiire tuomita ja olla parempi, ettei paljastuisi olevansa alempi. Jos ne vain tietäisivät, miten heikoilla olen, jos paljastuisi, että kova vain puoreltani olen. Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Nainen mutisee ja huitoo kiivaasti, syljeksii kuivin suin, havahtelee. Mullakin kuivaa suuta, ja jos nappaisin vielä yhdenkin, ehkä huitoisin minäkin. Ne syö nappejaan päästäkseen ylös pohjaltaan. Minä nappaan pinnalla pysyäkseen. Voi ristus, ei kai mulle ole tulossa niiden vika. Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Mies ulisee ja kiskoo paksuja tuppoja hiuksistaan ohikulkeissaan. Minä käännän katsetta ja tyrmistyn. Eikö mielen vikaisiin saada rotia ollenkaan? Kotiovella käsi etsii avainta taskusta. Kourani täyttyy hiuksista. Ristus, ei kai mulla ole sama vika. Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Mies pyytää rahaa muka bussilippuun, mutta kun sillan alle ei ole pysäkkiä, jätän juopon hyysäämisen muille. Aamuyöllä nappaan 4 rauhoittavan ja maitomukillisen viskin. Ristus, vaivaako mua joku vika? Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa. Lopulta alkaa loma. Nyt on elämä ja aika oma. Mut enää ei pääse sängystä. Jäljellä ei oo yritystä. Voi luoja, vihdoin mä oon rikki. Kovis makaa lattialla ja vaan itkee. Kun ei enää voi, niin lopulta saa olla se ihminen, jota on paennut. Ristus miten helpottaa, myöntää, että tämä vika vapauttaa. Luonnevika on tila kiva, kun asemansa vihdoin oivaltaa.